No niin. Tehdäänpäs tästä sitten seuraavaa kiivi sisäajoa. Se on nyt vähän paremmin säädetty. Mä se tuossa tänään säädin jo. Vähän paremmin säädöissä, ei vielä hyvissä, riittävissä, ainakin omalle kohdalle. Lähdetään kattelee. Toimii vasen vilkkukin. Jotain häikkää tossa vasemmassa vilkussa, kun se ei jostain syystä ole toiminut kunnolla. Siinä jotain jonneja. Täällä on aika viileä kyllä vittu. Tää on helvetin viileä. Joo, tähän se puhuis. Eli siis alla on Keyway Focus 06. Ostanut tän puoli-ilmaiseksi kaverilta. Ja mä pari vuotta sitten aika lailla ostin sen. Se oli pihalla seisonut ja oli vanhat pensat hankissa ja kaiken näköistä. Niin se sitten laitettiin kuntoon tossa. Silloin 2 vuotta sitten menin mökille, tää oli mökillä tää mumu. Siellä tuli ajeltua aika paljon meidän vakioputkella. Oli silloin vakio muutenkin systeemit. Niin. Nyt sitten just vähän aika sitten niin tää tuli takas tänne Louhialle tää mopo. Mä ajattelin, mä rupean laittaa. Meidän piti vaihtaa hihna. Hihna piti ensin vaihtaa. Avattiin kampiakseli päästä pultti. Ja sieltä oli mennyt kierteet ihan paskaksi. Joutui sitten tekemään alakertaremppaa tähän uudestaan ja yläkertaremppaa samalla sit siinä ja tähän muuta. Sitten tähän vaihdettiin paikasti rullat, kevyemmät rullat ja pitäis melkein olla varmaan vielä kevyemmät, kun tuntuu, että vähän huonosti lähtee liikkeelle. Sen katsoo sit